Tiiräntien kotistudiolta hyvät kevätuutiset tällä kertaa tarjolla. Facebookissa oli ja huomasin, että tämä Kiimosen savulenkkijuoksutapahtuma ilmoitti, että tapahtuma järjestetään uudestaan taas sillä tavalla, että ajanottokin on koronan vuoksi pari vuotta tai siellä välistä ja sitten viime kesänä, eli juhannuksena, tapahtuma järjestettiin ja ilman ajanottoa. Se ei varmaan ollut oikein silleen vetävä ajatus. Nyt uusi ajanottomies on löytynyt ja ilmeisesti siinä numerolapussa on se chippi ajanotto ja tämmöinen moderni ajanotto kyseessä. Ja toivotaan, että tapahtuma taas löytää mahdollisimman paljon juoksijoita ja kilpakavereita tai kilpajuoksijoita. Katsotaan, pääsenkö itse mukaan sinne juoksemaan. Kiimasen savulenkkihän on hiekkatielle juostava, mistä kylähölkkä. Savu tuolla noin tuolla Lannenvedellä, Saarijärveltä vähän etelään päin, eli Jyväskylän suuntaan. Lannenveden kylässä lähtöpaikka on tämmöinen Hernesalmen mylly. Siinä on semmoinen pieni joki ja sitten on vanha mylly ja siinä on muutakin oheistapahtuma, on saunaa, jotakin musiikkia, lapsille omat juoksut, pientä purtavaa, makkaraa tarjolla. Tämmöinen niin kuin juhannustapahtuma oikeastaan. Se on perjantai-päivä, eli siitä se juhannuksen vietto lähtee sitten monilla ja kello 12 on startti. Mutta hyvin pitkät perinteet omaava juoksutapahtuma, kun 40. kertaa on nyt sitten kyseessä. Itse olen melko monta kertaa ollut mukana, ehkä useamminkin olisin voinut olla. Siinä on ollut se, kun on ratajuoksija ollut, niin juhannuksena on ollut myös ratajuoksua, eli perjantainakin Keuruulla juhannuskisat ja 3 tonnia on ollut useammin ohjelmassa. Sitten välinä on vähän valinnut, että on päättänyt mennä sitten savulenkille kuitenkin juoksemaan. Omien tilastojen mukaan niin 2009 ekan kerran olin mukana. Mulla oli kantapäässä se rasitusmurtuma ollut siinä keväällä ja lähdin sinne juoksemaan ja 32-55 juoksin ihan hyvin niin kuin pohjiin tai niin kuin harjoitusmääriin nähden. Sitten seuraavan kerran olin vuonna 2012, voitin silloin 30-54 ajalla. Se on tosiaan paras aika, alle 31 minuuttia sillä reitillä. Matka on vissiin noin 9,8 kilometriä, mutta se on siinä kohtalaisia mäkiä reitin varrella, niin sitä voisi suhteuttaa niin kuin kympin aikaan sen puolesta, vaikka olisikin parisataa metriä vajaa 10 kilometriä. En ole ihan varma, saanko tämän siitä juoksutapahtumasta tämmöisen puukon. Tuliko pieni haava? No en tiedä, mutta tämmöisen puukon kuitenkin voitin muun muassa. Sen mä muistan, että 2009 taisin semmoisen muurin pohja pannu semmoisen alusen voittaa. Tämän kun voitin, niin siinä oli jotakin muutakin sen lisäksi vielä. Kerran on Polarin mittarin voittanut, kerran kahvinkeittimen, olisiko kerran joku painepesuri tai joku tämmöinen niin ollut palkintana, mutta kuitenkin ihan hyvät palkinnot on tapahtumassa, eli senkin puolesta kannattaa sinne mennä osallistumaan. Ei tullut onneksi kuin ihan pieni haava vaan, mutta terävä puukko kuitenkin. Tässä näkyy näitä mitaleita, on näissä niitä vuosilukuja ei näe, mutta niitä on tosiaan viisi kappaletta. Ihan hieno osallistujamitali on joka kerta ollut tarjolla. Ja vähän näköjään erinäköinen. Kattelin nettisivuilta, niin joku vuosi Seppä oli takonut ihan semmoisen yksilöllisenkin mitalin. Niin kuin käsin tehty mitali. Nämä on jollakin koneella tehtyjä, mutta osallistujamitali kaikille osallistujille. Ja sitten voit parhaille, niin on ihan palkintoja ollut. Tässä toki oli se lakiuudistus jossain vaiheessa, että niistä pitäisi niinku verottaa eli ilmoittaa. Ei pelkästään urheilija, vaan myös sitten se, joka antaa niitä palkintoja. Niin sitten joku vuosi ei ollut oikeastaan ihmeempiä palkintoja kuin voitin. Olisiko joku leipäkorkeintaan ollut käteen vaan. Mutta nyt taitaa olla palkinnot taas palaamassa näille parhaille juoksijoille. 2014 lähdin taas voittoa tavoittelemaan.
ei tullut voittoa, jäi viidenneksi siellä 32.05. Muistan, että oli vähän karussa siinä Peridaalia ja olisiko siinä Petteri Kuorikoski ollut ja Lakasen Jani, mutta joudun päästämään ne ohi ja ehkä vähän hyyty juoksu sillä kertaan. Sitten 2015 seuraavana vuonna voitin ajalla 31.46. Silloin taisi olla vähän vesisateinen keli. Olin itse asiassa silloin Tukholman maratonin pikkasen aikaisemmin ja siihen nähden juoksu kyllä kulki äärimmäisen hyvin. Sen sadekeli oli, välillä on vaahtavan kuuma ollut, välillä vesisateista. Suomen juhannus, kun on tämmöinen, niin ei aina tiedä sitä käytännössä, sillä kun ollaan, niin siellä ei hirveästi rakennuksia ole, missä voisi suojassa olla sitä myllyä lukuun ottamatta. Toki jotakin telttoja ja katoksia ja tämmöisiä, mutta auto ajetaan sinne pellolle ja sitten siitä hiekkatietä lähdetään juoksemaan. Mutta semmoinen keli oli 2015, jolloin voitin, ja 2016 voitin myös 32.15 ajalla. Vähän koitin tätä netistä vanhoja valokuvia katella ja jotain löysinkin. Ei ole hirveästi muistikuvaa 2016, mutta se oli ehkä yllätys kuitenkin, että voitin sen juoksun. Sitten aika monta vuotta on ollut taukoa. 2019 starttasin, mutta mulla oli se polvivaiva ollut siinä. Se leikattiin se patella jäänne sitten myöhemmin, niin silloin 2019 keskeytin. Sitten 20 ja 21 itse asiassa, niin ne taisi jäädä koronan vuoksi väliin. Järjestetkään pystynyt järjestämään. Mutta sitten viime vuonna, 22, joo viime vuonna oli sitten, mutta se oli semmoinen niin kuin ilman ajanottoa ja en tiedä sitten paljonko siellä osallistuja mahtoo olla. Kiimisen savulenkki on tosiaan varmaan sen paikallisen kylätoimikunnan tai Lannenveden kylän tämmöinen yhteinen ponnistus. Siellä järjestetään jotakin tansseja tai muitakin tapahtumia. Lannenvedellä on semmoinen Sampola, vanha koulu myös. Ilmeisen tämmöistä aktiivista kylätoimintaa siinä kylässä on. Ja hyvät jaksavat vielä järjestää savulenkkiä, 40. tapahtuma, toivottavasti ei jää viimeiseksi, vaan että jatkaisi tätä perinnettä, että tosiaan 1000 ja ylikin juoksia siellä on ollut monena vuonna, tosi monena vuonna, ja siellä on tietysti vanhemmat ja ystävät ja sukulaiset myös kannustamassa tapahtumaa. Keski-Suomessa se valittiin vuoden tapahtumaksi, urheilutapahtumaksi, urheiluteoksi vuonna 2017, eli se edellinen vuoden tapahtuma valittiin vuoden Keski-Suomeksi urheiluteoksi ja sitä kautta myös sai näkyvyyttä aika paljon. Keski-Suomalaisissa on tosiaan säännöllisesti juttua, kun googlettamalla hakee, niin ollut tapahtumasta. Merkittävää veteraanijuoksijoille on se, että siellä on 50 sarja, mutta ei muita ikäsarjoja, sitten on yleinen sarja. Sitten tosiaan tämmöinen lyhyempi 3.5 nimeltään Norttisarja naisille ja miehille. Ja lapsille on sitten omat juoksut. Ja puhutaan myös tämmöistä patikkasarjasta, eli sen voi kävellä sen 10 tai 3.5. Se on vähän edullisempi 5 €. Se on 20 ennakkoilmoittautuminen. Halpa on ollut osallistuminen tähän asti ja edelleenkin tämä 20 on halpa. Mutta sitten jälki-ilmoittautuminen on 30, eli semmoinen niin kohtalaisen hintainen jo, mutta edelleenkin aika edullinen tapahtuma. Ja tosiaan se tunnelma on siinä ehkä se paras, minkä takia ihmiset tykkää tulla sinne ja aloitella sitten juhannuksen viettoa siitä. Ja siinä on makkaraa ja YM-kahvia tarjolla. Tosiaan se saunamaailma tai tämmöisiä saunoja on useita sinne pystytetty. Savusaunaa, telttasaunaa ja tämmöistä. Ja siitä sitten tosiaan pääsee sinne joki, mikä siinä menee, niin sinne pulahtamaan ja sitten juoksun jälkeen hiilentäytymään. Ja toki ystäviä näkyy paljon jos on semmoinen ystäväpiiri, jotka niin muutkin harrastaa juoksua. Pentti Kujala on tapahtuma vastaava. Täällä nettisivuilta löytyy puhelinnumerot. Sitten löytyy vanhoja kisatuloksia. Ja paljon valokuvia. Steffi Kulberg on ottanut paljon kuvia. Miten tästä itse laitan kuvia, niin ne on käydessä hänen ottamia. Sitten täällä on joku Leena Aijas-Aho myös ottanut. Ja
olisiko joku muukin ehkä kuvannut tota tapahtumaa. Mutta tämmöinen tota tapahtuma mielenkiintoinen taas on tulossa juhannuksena ja tota, sinne vaan, jos kynnelle kykenet. En ole ehkä aikaisemmin tästä tapahtumasta videota tehnyt, niin ajattelin tehdä ja hirveästi ei ole mitään videomateriaalia, omaa kuvaamaa, vaan muutamia juoksukuvia tapahtumasta, niin niiden tota merkeissä sitten niin tota pistän tämän videon pakettiin ja nähdään tota savulenkillä. Toivottavasti myös itsekin pääsen sinne. Ei ole tosiaan ihan varma vielä, miten juhannusta vietän, mutta hyvissä joku suunnittelee, niin ehkä perjantaina pääsis siellä piipahtamaan. Morjesta!